Tänään ollaan tutustumassa Tiilimaan alueeseen Nivalassa ja on erinomainen tilaisuus, kun saatiin Nivalan kaupunginjohtaja Päivi Karikumpu tähän mukaan. Terve vaan, Päivi. Moi, tervehdys kaikille. Nyt ollaan menossa tosiaan Tiilimaalle ja olet pitkään ollut kaupungilla, niin mikä sulla on ensimmäinen muisto tuosta Tiilimaasta? Tuleeko mieleen? Pitkäänhän sitä on suunniteltu tuota aluetta ja aika tavalla peltoaluettahan se on ollut hyvin keskeisellä paikalla. Mutta näitä suunnitelmia kun on lähdetty viemään ja maahankintaa toteuttamaan aktiivisesti ja teollisuuskylähän tässä on vastuutettu sitten tuon toteutukseen nyt viime aikoina, niin onhan se edistynyt kovastikin. Että se on, tuossa on nyt 40 hehtaaria, kunhan kohta nähdään, niin 40 hehtaaria on kaupungin omistamaa maata ja kaavoitettu teollisuusliiketila toimintaan ja se on pikkuhiljaa lähtenyt rakentumaan sitten ja siinä on teollisuuskylän toteuttama toimitila yrittäjille, mutta on sitten hienosti lähtenyt myös yksityisellä rahoituksella, yksityisellä omistuspohjalla toteutuksia tässä ja katsotaan mitä tässä lähivuosina tulee, että on tietoinen kuitenkin, että aktiivisia neuvotteluja käydään. Kyllä, joo. Meillä yhtiön papereissa on merkintä, että vuonna 1988 tätä suunniteltiin ensimmäisen kerran ja nyt tämä on lähtenyt kehittymään, että siinä mielessä tämä on hyvä alue ja tosiaan 40 hehtaaria, 30 tonttia, joista osa on rakennettu, osa on varattu. Minkälaisena sä haluaisit nähdä tämän Tiilimaan, sanotaan 10 vuoden päästä? Ensinnäkin lähtee siitä, että mitä nämä liikennevirrat tässä risteysalueella on. Ne on aika kovat. Ne on päivässä tuhansia autoja. Oliko 4000-5000 autoa per päivä tehtyjen laskentojen mukaan. Niin siinä on merkittävä liikennöinti. Mä toivon, että silloin ne ratkaisut on tehty toivetilasta, että kun on kaavoitus tehty, että tässä on tätä liiketilaa ja teollisuustoiminnan semmoista niin kuin toimintotoja näin, niin mä toivon, että nämä nyt rakentuu tässä, että tässä on tilaa oikein hyvin sitten, että toivon, että tämä rakentuu vilkkaaksi paikaksi. Kyllä. Tämä on keskeisellä paikalla kuitenkin. Kaupunginjohtajan toivelistalla ei ole kuitenkaan sitä yleistä, että IKEA pitäisi saada tähän. Ainahan sitä voi toivoa ja aina sitä voi toivoa kyllä näin. Mutta mä luulen, että täällä on muitakin neuvotteluja käyty aihealoitteen tiimoilta. Ilman muuta näin. Joo, tässä tullaan nyt tosiaan tonne toiselle puolen Tiilimaata ja Tiiliruukin alueelle. Tässä on teollisuuskyläyhtiön rakennuttamia 2 kohdetta tämmöisiä 6 kappaleen toimitiloja ja mukavasti on ollut käyttöä näille ja jopa siinä määrin, että osa asiakkaista, jotka tähän on tullut niin ovat siirtyneet sitten tuonne teollisuuskylän puolelle isompiin tiloihin. Ja tämä on sellainen meille teollisuuskyläyhtiölle uusi konsepti, millä lähdettiin rakennuttamaan ja se on otettu ihan mukavasti. Tämä on tosi kiva, että teollisuuskylä lähti viemään tätä eteenpäin. Pienempiä toimitiloja. Tälle on selkeästi ollut tarvetta ja toi on todella hyvä, että tästä muun muassa sitten on lähdetty etenemään isompiin toimitiloihin, mitä teollisuuskylä voi toteuttaa oikein hyvin sitten. Joo, päästään varmaan ajamaan tuosta Tiiliruukin ohi, että se ottaa vielä päällystöstä siinä, että annetaan vaan painoa kunnolla ja tässä tämä valmistui tänä vuonna lopullisesti ja tästäkin on jo vuokrattu suurin osa näistä tiloista ja lopuista käydään neuvotteluja sitten. Tämä on hyvän näköinen ja sitten kun tuo pihakin saadaan, niin tulee hyvän näköinen alue kokonaisuudessa. Kyllä. Mainitsit sen kaupungin aktiivisen maahankintapolitiikan ja sitähän me on aikaisemmissakin videoissa juteltu Urunpuhdon osalta ja myös tässä Tiilimaalla, niin miten se viranhaltijalle näyttäytyy, että miten Nivala on onnistunut, koska mä vähän pohjustan sitä sillä, että kun meillä käy vieraita tuolta muualta, niin kaikki ihmettelevät, että eihän se nyt näin voi olla, että teillä on valmiina tontteja näin paljon ja muuta. Kyllä meillä on
valmistelussa viranhaltijoina ja linjattuja ja poliittinen tuki sille, että kyllä meillä pitää niinku olla raakamaata, mitä voidaan kaavoittaa, ja kaavoitusta on niinku pyritty viemään niinku etunojassa eteenpäin. Että on sitten valmista tonttia. Niinku esimerkiksi tuo Kurunpuhdon alue, niin sehän on oiva esimerkki muun muassa siitä, että kaavoitus on menossa ja se aiempi satsi, mikä on 40 hehtaaria ostettu, se on kaavoitettu ja lähtenyt rakentumaan hyvin, ja nyt toi marraskuussa tulee Kurunpuhdon kaava sitten hyväksyttäväksi tuonne valtuustoon, ja sinne on näitä vihreän siirtymän kestävän kehityksen investointeja tulossa on, ja niitä keskusteluja käydään, ja tämä biokaasulaitos on nyt merkittävä ja näyttää siltä, että erittäin hyvin hanke etenee. Kiitos paikkakunnalle ja toimijoille, ketkä on sitä työtä tehneet, ja totta kai itse toimijalle, kuka tuon investoinnin toteuttaa. Niin toivotaan, että se nyt menee kaikki hyvin, ja tähän mennessä on mennyt, ja näköpiirissä on, että se etenee oikein hyvin. Ja toive on, että samantyyppisiä investointeja samalta toimialalta sinne tulee sitten enemmältikin. Sehän tarkoittaa varmasti sitten koulutuksen. Meillä on Jedukin sitten, tässä on ammatillinen oppilaitos iso, että työvoimaa saadaan sitä kautta tuollaisiinkin toimintoihin, ja näin ollen meillä on aika hyvä paketti täällä Nivassa. Tästä pitää kyllä mainita nyt tämän Asemantien risteys. Tähän saatiin ulkopuolista rahoitusta, että hän on yksityiset toimijat sitten liikehuoneistoja ja liikerakennuksia rakentanut. Tämähän näyttää tosi hyvältä nyt, että tämä rakentuu nyt tänä kesänä loppuun saakka tämä risteys, ja on oikein edustava paikka, kun kaupunkiin tullaan. On, ja valot saatiin tähän näin, niin tämä liikennöintikin parani ihan olennaisesti. Kyllä. Eli hienosti. Kyllä. Ja tuossa pitää sitten sanoa, että tuossa on sitten todella hyvä paikka tuossa Malisjoen rannassa. Siitä on purettu entisiä rakennuksia pois ja kaavoitettu kerrostaloiksi. Tuossa on semmoinen potentiaalinen paikka sitten myös investoinneille asumiseen liittyen. Tuossa nopeasti laskien, niin jos ajatellaan liikerakentamista, teolliset kauppapaikat, tämän tyyppiset, meillä on Nivalassa yli 200 hehtaaria tonttia valmiina siihen. Muuta kuin aletaan rakentaa. Kyllä, juuri näin. Tuosta koulutuksesta muutama sana, kun nyt ajellaan takaisin tuonne Teollisuuskylään päin. Ja Teollisuuskylähän viettää 50-vuotisjuhlia tänä vuonna, ja ollaan saatu jutella oikein lämpimiä tilaisuuksia ollut ja juteltu entisten vastuuhenkilöiden, luottamusmiehiä tai toimihenkilöitä tai viranhaltijoita, jotka liittyy Teollisuuskylän alkuvaiheisiin. Kaikki nostaa koulutuksen toisistaan tietämättä tilaisuuksessa aivan kärkeen siinä. Mä olin itse samaa mieltä, että elinvoimakunnissa jatkossa rakentuu koulutuksen vahvemmin koulutuksen, energian ja sitten hoivan varaan. Ja Nivalan kaupunginjohtaja on Jedun hallituksen puheenjohtaja. Joo, kyllä. Ja eikä näin, että Nivala on isoin oppilasmäärältä isoin paikka. Joo, kyllä. Nivalassa on semmoinen Nivala-yksikössä semmoinen 800-900 opiskelijaa, kun neninä lasketaan näin. Ja meille yhteishaun hakijamäärät ollut kasvavat koko ajan, ja toivotaan, että jatkossakin. Ja tietysti aikuisopiskelijoiden määrä koko aika lisääntyy, mutta että moni yrittäjä tuossa Teollisuuskylänkin alueella, joka toimii, niin on valmistunut tuolta ammatilliselta koulutuksesta, eli Jedulta. Ja tuossa on tosi hyvin, siinä on tekniikan aloista, tuonne parturi-kampaama, catering-aloihin, kauneudenhoitoaloihin on, että se on hyvin moninainen on tuo opiskelujen mahdollisuuden kirjo tuossa meillä Jedussa. Tosi tärkeä asia, ja paikkakuntana on pyritty sitten tukemaan sitä, että meillä hakijoita on jatkossakin hyvin, että meillä on tässä liikunta-alueita, harrastemahdollisuuksia tosi aktiivisesti viety eteenpäin ja rakennettu, mutta aika paljon ulkopuolisella rahoituksella näitä on saatu, ja hyviä ideoita on tuolla takataskussa, niin katsotaan mitä niistä vielä siitä kokonaisuudesta tulee, mutta että tavoitteena on, että opiskelijamäärän kehitys on hyvä ja hyvää opetusta opiskelijat saavat siellä. Kyllä. Tässä saavutaan
Teollisuuskylän alueelle tuohon Nitekin pihalle, niin tähän loppuun voitaisiin varmaan todeta, että löytyy aika hyvät mahdollisuudet siihen yrityksen perustamiseen ja hyvään elämään täältä, mutta mitkä on kaupunginjohtajan terveiset tähän syksyyn videon katselijoille? Joo, tervetuloa tutustumaan Nivalan puitteisiin ja täkäläiset varmaan Nivalan tuntee hyvin, mutta aina jos on jotakin kysyttävää ja mielen päällä, niin ottakaa yhteyttä. Tapana on pyrkiä ratkaisemaan asiat hyvällä mallilla ja ratkaisukeskeisesti ja tervetuloa tutustumaan meidän toimintoihin.